Anna mennä. Sitten pentu, mut nosta se yksi tölkki. Ja sit laitat pennun. Teppo tuu pois. Se on stupid. Ei se oo mitään hauskaa. Oli. No anna se vimma tänne. Sun pitää itse hakea, koska mä en oo keskeyttänyt. Niin. Vimma. Ei tuu mitään. Oot sä muka niin tyhmä, et sä et oo missään. Pyydä se pois. Vimma, tule. Vimma. On se niin helppo. Hei. Näytätkö sä, tulkaa pois. Tuu Vimma tänne. Tule. Vimma. Vippis. Ja. Vims. Vimma. Taitavaa. Noniin.